Joo, elikkä tän tempun mä oon tehnyt reilu 10 vuotta sitten ja taas Mr. Tuomo, haastan sinut! Elikkä tähän tarvitaan ensiksi kolmasosa lasillinen, että vähän pois, sitten laitetaan siirappia. Reilusti oikein. Sitten laitetaan ruokaöljyä. Tässä mun iltapala. Hyvää ruokahalua. Uhtia tavaraa. Mä en muista, oliko mulla silloin isompi lasi, mutta kuitenkin yllytettiin silloin tähän. Joo, ehkä äsken oli harjoitus. Kupistellaan astetta pahemmaksi. Tai monta astetta, mä oon varmaan tähän aukseillut sen päinkin. Ensin pistän raaka kananmuna. Mistä se otetaan? Saa kyllä vatsan kiertämään. Sitten pistetään sekan mehu tiivistettä. Ja varaus väkiviina etikkaa. Sitten laitetaan siirappia. Ja sitten ruokaöljyä. Hyvää ruokahalua! No, ei toi ihan niin paha ollut kuin ajattelin. Kummiski. Pistäkää paremmaksi. Uskaa vaikka niin. Se olikin pahempaa. Tuli laatta suuhun myöhemmin.